Jos lähdetään siitä, että on SM-sarja, missä esimerkiksi Ilveksessä pelaat, sitten on tämä yliopistojääkiekko tuolla USA:ssa, sitten on Sotsin olympialaiset maajoukkuepaita. Miten se tavallaan se yliopistojääkiekko siellä, kuinka ammattimaista toimintaa se on, jos ihan lähdet vertaan, pelaat nyt Mestiksessä K-Vantaa-jengissä ihan harjoituksissa ja näin, niin näet semmoista suomalaista puoliammattilaissarjaa miesten puolelta. Mihinkä sä skaalaisit sen yliopistojääkiekon USA:ssa? No sanotaanko, meidän olosuhteet on oikeastaan sama luokka, mitä SM-liigajoukkueella on. Meillä on oma halli, sinne mahtuu 4000 ihmistä, käytävät on maalattu koulun kuvilla, koppi on... No on jokereiden kopissa käynyt, on aika yhtä hieno oikeastaan kuin jokereiden liigan koppi. Meillä on 3 ammattivalmentajaa, saa palkkaa enemmän kuin SM-liigavalmentajat, joka ikinen heistä. Joukkueen budjetti on 2,5 miljoonaa. Jokaiseen pelireissuun lähdetään päivää ennen, yövytään 5 tähden hotelleissa, ruokaa tulee niin paljon kuin haluaa, vaatteita, kaikki kamat, niin paljon mailaa kuin haluaa. Et ei se olosuhteista ole kiinni, että sitten se oman pelaajasta itsestään kiinni siellä, että haluaako kehittyä vai ei. Sitten kun vedetään tuohon sitten se Suomen liiga ja, tai naisten liiga ja se totaalinen harrastuskulttuuri, mikä en siis sano pahalla, mutta sen olosuhteiden pakosta, kun täällähän ei ole sitä yliopistokulttuuria ja opiskelijakulttuuria, mikä on Amerikassa ja Pohjois-Amerikan yksityisissä yliopistoissa. Siellä on vuosikymmenien ajalta se kulttuuri ja rahaa pyörii enemmän ja sitä myöten ne urheilijat on varmasti ihan eri lailla tavoitteellisia kuin Suomessa. Mikä siinä on, että Suomen naisjääkiekko, kun kuitenkin puhutaan jääkiekkoliitosta, miksei panosteta enemmän? No itse asiassa jääkiekko on, liitto on nyt alkanut vähän enemmän panostamaan tämän Team Oriflamein kautta, tämä nuorten joukkue kuortaneella 18, että sinne menee aika paljon ainakin naisten maajoukkojen budjetista. Ja sitten on naisten maajoukkoillakin aika iso budjetti, mutta sitten yksi, mitä itse toivoisin, että ehkä jos pelaajat näkisivät vähän enemmän henkilökohtaisesti niitä rahoja. Että sitten tällä hetkellä oikeastaan kaikki käy koko päivä töissä, että vetää 8 tuntia töissä toimistossa ja sen jälkeen reenataan 4 tuntia, niin siinä pitäisi olla samaan aikaan koko päivä töissä ja samaan aikaan myös yrittää olla ammattilaisurheilija. Niin se kyllä käy sitten aika lailla kunnon päälle, että itse en ole sitä vielä kokeillut, että nostan kyllä hattua kaikille, jotka sitä tällä hetkellä tekee. Että kai se on se, että pitäisi eka saada media kiinnostumaan meidän lajista ja sitten saisi enemmän ihmisiä katsomaan ja sitten jos se siitä lähtisi kasvamaan. Nyt kun tavallaan pääsit tähän arkeen kiinni, mikä se on monella naisjääkiekkoilijalla, niin miten kuvailisit, jos nyt me heitettiin tämä ylivoimaisin jääkiekkoilija Suomessa, ja sä esimerkiksi tällä hetkellä oot tosiaan K-Vantaan Mestisjoukkuessa, Ilvekseen naisten joukkuessa, vedät maalivahtileirejä ympäri Suomea. Mitenkä tämmöisellä tulee naisjääkiekkoilijana toimeen, jos me mietitään, että oot kuitenkin oikeasti kansainvälinen aivan niin kuin huippu? Miten tuut toimeen? Näinkin paljon on tekemistä. Joo, no tällä hetkellä tuun ihan hyvin toimeen, että mulla on muutama sponsori ja sitten saan edelleen tämä amerikkalainen maalivahtikoulu, missä mä oon töissä, niin se pomo siellä, hän vähän niin kuin sponssaa mua, että saan sieltä tältä ajalta ihan normaali palkkaa, vaikka en ole paikan päällä. Ja sitten jääkiekkoliiton nämä jutut, mitä teen, että tällä hetkellä oikeastaan mun elämä, voisin sanoa melkein, että on ammattilaisurheilija tällä hetkellä, että käyn Kiekko-Vantaan kanssa siellä 2 kertaa päivässä ja sitten pelaan pelit Ilveksessä ja sitten muutama jääkiekkoliiton maalivahtileiri siellä täällä. Että jääkiekon ympärillä tällä hetkellä mun elämä pyörii aika vahvasti. Puhutaan sitten naisjääkiekon viihdyttävyydestä, kun se pitäisi saada paremmalle tasolle ja se, että niin kuin pieni kaukalo olisi siihen, mutta eihän siinä ole mitään järkeä. Siis, tämä on tämmöistä sovinistista ajattelua, että naisjääkiekossa ei saa taklata ja siellä pelataan, siis siellä annetaan jotain vartalotaklausrangaistuksia ja tuomarit viheltää eri lailla kuin miesten peleissä. Eihän siellä saa edes lämmätä suunnilleen. Niin sitten siellä vedetään joku ristikot naamassa ja se ainoa syy on sen takia, että naiset ja siellä ollaan heiveröisiä ja siellä ei saa tehdä mitään. Sitten jos siellä tuupitaan kunnolla 2 minuutin arvoisesti miehissä maalin edessä, niin naisissa sä lennät sieltä suunnilleen pihalle. Ei siinä ole mitään järkeä. Se on sama kuin naisnyrkkeilyssä, mikä on niinku iso laji, niin siinä kohtaa aina kun joku saa lyönnin pihalle,
tai anteeksi perille, niin tota, sen jälkeen tuomari vetää nyrkkeilijät tota, taas kulmiinsa ja yrittäkää taas uudestaan, ettei vaan tule mitään pahaa. Mm. Siis mitä mieltä sä oot tuollaisesta ajatuksesta? Samat säännöt kuin miehille. No itse on kyllä sen kannalla, että voisi sallia naisissa taklaukset. Että nyt oikeastaan meillä jo sallitaan niinku kiilaus ja lailla lähellä niinku vartalo osaa käyttää ja muuta, mutta avojääpommit, niitä ei sallita, vaikkakin tuossa pelattiin plussin C-tä vasta ja muutama avojääpommi meidän pelaajilta tuli puolivahingossa tosin. Mutta palatakseni tähän myös tähän fyysisyyteen, että ollaan heiveröisiä, niin ei itse asiassa meidän joukkoja niin ja usein ja kanalaiset, kun heidät näkee siviilissä, niin kyllä siinä miehet näkee, niin vaikka moni on kyllä se katsoo sellainen, että oho, mitkä reidet. Joo. Että alkaa olemaan kyllä, aletaan kyllä olemaan aika hyvässä urheilullisessa kunnossa ja näin ei aina itse asiassa ole ollut. Että nyt ollaan parhaassa fyysisessä kunnossa koskaan, ainakin Suomen joukkue. Mutta itse on kyllä sen kannalla, että voisi sallia ihan samat säännöt kuin miehissä, että voisi saada tapella. No tietysti rangaistus. Niin siis saada tapella, mutta niin. Nyt on itse asiassa USA ja Kanada on pelannut 6 kertaa nyt vastakkain tänä vuonna, niin voisiko kaksi peliä niistä on päättynyt itse asiassa joukkotappeluun. Niin. Että sielläkin tunteet vähän kiehunut yli. Se kuuluu peli. Ja onko se nimenomaan vähän se seuraus, että se fyysisyys yritetään niin kuin tukahduttaa, mutta kun sitä kuitenkin on ihan samalla tavalla ja ehkä vielä jopa enemmän, kun puhuit, että tuota valtava tunnetaso ja se, niin että tekeekö se tukahduttaminen sen, että sitten se tulee ulos tämmöisinä joukkotappeluina. Että olisiko sen parempi antaa tasaantua koko pelin esimerkiksi taklauksien ja maalennuskahakoiden niin kuin kautta, jotta se ei sitten tulisi noin räikeinä sitten ulos heti. No on se tosiasia, että aika samalla tavalla meillä naisilla se adrenaliini virtaa siinä peliaikana ja tunteet menee ylös ja alas, että ehkä se voi saattaa asiaa, mutta musta tuntuu, että sen takia sitä ei ole vielä sallittu, koska jos ajattelee, että millainen tasoero on vaikka Kanadan ja Japanin pelaajien välillä, niin se ei olisi enää sitten ehkä ihan kaunista katsottavaa, jos he siinä olisi taklaukset käytössä, mutta voin sanoa, että Euroopan kärkimaat ja Pohjois-Amerikka olisi niin ihan hyvin voisi pelata taklauksen kanssa, että ainakin haluaisin yrittää ja nähdä millaista se on. Muahan se ei paljon vaikuttaisi, kun mua joka tapauksessa saisi taklata, niin mä voisin olla vähän niin kuin tämmöinen sivusta. Kiva huudella täällä. Niin on norsunluutornista. Eli tuosta Oriflamesta puhuit äsken ja luonnollisesti lajin tulevaisuus määrittyy myös niin kuin nuorten tyttöjen kasvulla tähän. Mikä olisi sun viestis heille, että niin kuin mitä kautta tavallaan voisi päästä, kun moni, sä oot semmoinen tavallaan niin kuin johtohahmo, tietyllä tavalla semmoinen tosi esillä oleva hahmo suomalaisessa naisjääkiekkoilussa. Niin mitä haluaisit sanoa monelle, joka katsoo ja haluaisi päästä samaan asemaan? Tätä tarvii olla maalivahti, voi olla puolustaja, hyökkäjä ja suomalainen tuleva naisjääkiekkoilija. Mitkä olisi ne tärkeimmät asiat, mihinkä kiinnittää huomioon siinä kehityksessä? No sen, että aina kun astuu jäälle, niin antaa se 110, että naisilla tuppaa käymään niin, että jos se ei ole ihan se fiilis päällä, niin sitten se fiilis ei ole päällä. No. Sitten mennään vähän niin kuin vaan sinne päin, että Suomessa kun se jää aikaan kortena, niin kun sinne jäälle pääsee, niin kannattaa vetää sitä 110 lasissa ja mahdollisimman pitkään suosittelisin kaikkia pelaamaan poikien kanssa, että siellähän sen parhaan reenin saa ja sitten jos on sitä tasoa, niin ehdottomasti suosittelen, että yliopistoon vaan pelaamaan, että se on naisten jääkiekon kovin liiga tällä hetkellä se yliopistosarja siellä. Mitä sä ajaudut sinne? Tai päätit mennä ja hakeutua ja hakea ja pääsit sinne, miten sä... No meillä oli, kun mä aloitin maajoukkueessa aika nuorena, niin oli aika moni pelaaja käynyt sitten. Joo. Ne oli Minnesota Duluthissa ja Ohiossa oli ollut sitten Emma Laaksonen, nykyään Terho. Niin sitten kun kuulin niitä juttuja, niin sitten oli aina se laatteri vähän, että vau, että toihan kuulostaa aika kivalta. Ja sitten alkoi vähän niin kuin itse unelmoimaan siitä. Ja sitten Jalosuon Miran kanssa, mun parhaan kaverin kanssa, me käytiin tutustumassa Minnesota Duluthissa, Minnesotassa ja Ohiossa. Ja kun nähtiin Minnesotan koulu, niin sitten ei kyllä tarvinnut miettiä minuuttia kauempaa, mihin sitä haluaa mennä pelaamaan. Sä oot tämmönen suomalainen jääkiekkovaihtaja näin kansainvälisillä vesillä aika kovasti arvostettu The Hockey News, oot varmaan tullut tästä listauksessa, josta olet muun muassa Teemu Selänteen Kekäläisen ja Kummolan edellä tässä listassa. Mitenkä neuvoisit Selänteelle maalivahtina, että Sotsissa menee kiekkohäkki, kun oot tää kiekkovaikuttaja puolella oot edellä? No sanotaanko näin, että vaan että ranteet lukko ja kiekko ylämummo. Et ei kai se sen vaikeampaa voi olla. Ei vaan. Teukkahan on isojen pelien mies, että eiköhän hänkin syty sitten tekee muutama maali
maalin Sotsissa. Näin mekin omissa analyysissämme uskottiin. Ei tässä omasta puolestani ole muuta kuin, että jos on vielä lähettää meidän lukijoille ja tuleville katsojille tieto siitä, että mitä tulee tulemaan, niin Sotsissa te pelaatte, menee katsomaan peliä, mitä näkee lukija kautta katsoja. Näkee, jokainen lukija tulee varmasti näkemään erittäin isoja tunteita, niin kuin naisjääkiekkoon kuuluu, ja toivottavasti monta naisleijunien voittoa, ja ollaan vähänkin joukkojen kanssa vitsailtu, että toivottavasti tulotaan kotiin kulta kaulassa. Torilla tavataan ja pistetään naisleijonillekin kova kannustus päälle, katsotaan mihinkä sillä yllätään, toivottavasti ihan tappiin asti mennään. Kiitoksia Noora Räty, tässä aivan loistavaa, että pääsit tulemaan tänne. Ei mitään. Tampereelle ihan kaiken häly keskelle. Joo. Kiitos. Hoitakaa se väliä. Yritetään. Jees.